Mä ajattelin aloittaa tämän videon jo kotona, koska mä tiedän, että mä en tuolla keskustassa pysty puhumaan. Mutta tervetuloa seuraamaan meidän vuotoista perinteeksi muodostunutta, ei oikeesti, mutta siis Ruotsi-vlogia tai Tukholman-vlogia. Ollaan siis lähdössä mun poikaystävän kanssa Tukholman risteilylle ja ajattelin ottaa teidät mukaan täällä tänäkin vuonna. Tehdään vielä viimeisiä pakkauksia ja sitten aletaan lähteä. Mulla on aika hyvässä aikataulussa. Niin kuin ensimmäistä kertaa ikinä yhtään minnekään lähdössä, niin tuntuu, että oikeesti ollaan niin kuin aikataulussa. Voiko se vilkuttua? Peilin kautta. Hän on ihana. Varoittiin kukaan tuu. Täällä ei oikeesti ketään. Ei haittaa. Tää on tää klassinen, että me passipainos. Joo. Mä sain ilmaisen juoman, mut sä joudut maksaa 3,90. Kiva. Mennään. Mä oon toi mun humi. Mä tietäis parempaa kaupasta. Mä tietäisin. Mä et sä mun kyllä suden pentu. Mä oon kiva. Niin, olkaa. Mä tuli vaan nopea käymään tässä huoneessa. Mä vaihdan kanssa vaatteet. Mä laitoin tämmösen valkoisen kauluspaidan. Sitten mulla on täällä tämmönen bralette alla. Ja sitten mulla on tämmöset slittihousut. Tää paita on Chicalelta ja houston Nellyltä. Ja nyt lähdetään syömään. Ihan sairaan kivaa. Mä rakastan näitä laivan buffetteja. Nää jotenkin ihan täydellisiä. Ja mulla on ihan järkkynälkä, niin lähdetään syömään. Nom. Peps Maxia, of course. Ei viiniä, vielä tällä kierroksella. Okei, tähän isketään. Vielä tänään. Oi, nom! Täällä me lasten keskuudessa. Onks mulle niinku vastuu? On. Joo. Ladies and gentlemen, take notes. Yes, me kaksi hienoa aikuista syömässä lasten buffetissa. Ei ole lasten buffetissa. Okei, no. Oikeesti. Aha, mulla ei ole yhtään kovettunut. Mulla on ihan sairaan hyvä ruokaa. Nyt vaan niinku lepäämään hetkeksi. Eka käydään vähän kertaa tax freeitä ja sit maha vereä pötköttää. Mä oon niin täynnä. Maksettiin just melkein 12 euroa
Paljon paina. Siitä, että voidaan juoda vettä. Ja pyssyt tonne tanssiin. I'll pass. Ai ei. Kato ku Harri bustaa menee. Joo, niinköhän mä pärjään. Oikein hyvää huomenta. Mä lähden nyt hakemaan jotain aamupalaa. Mä en mennä tohon aamupalabuffaan syömään, mutta mä oltiin unohdettu nyt ottaa se. Niin mä käyn nyt hakemaan tosta kahvilasta jotain aamupalaa meille tonne hyttiin. Ei mitään haju, miltä nää maistuu, mutta katsotaan, että alas menee. Se on nyt tärkeintä. Rehellisesti tosi huonosti nukuttu yö takana. Me ollaan pesattu selkään koko yö niin paljon, niin on kyllä vähän on-off unta ollut, mutta eiköhän nää kofeinilla tästä sitten selviä. Tää näytti mun mielestä ihan hyvältä, tää kanaleipä. Tää oli niinku sulle, mä ajattelin. Juut se niin. On. En mä kestä. Tää parempi kuin promenadi. On. Okei, tää on hyvä. Ai. Pretty compromised sitting room. There are six of you. Yeah, seated. Garage space into a useful utility room. One with four bedrooms. It did come with some compromises that Carol and Andrew weren't prepared to make. Tää just lähtee. Tuntuu justiinsa. Liikutaan vielä, mutta ollaan ihan justiinsa perillä. Hei Bianca Ingrosso. Kuule se sitten porjattelit. Tultiin ekana tähän galleriaan, niin koska se on tässä T-sentraalinin yhteydessä. Ja nyt käydään tää eka läpi ja sit lähdetään kiertämään. Jasse lähti käymään Nikella, niin mä pääsin hetkeksi kiksiin, koska täällä on niin valtava tää Kylien piste, niin mä tulin vähän ihastelemaan tätä. Täällä on niin paljon kaikkea ihanaa. Vitsi, kun Suomessa olisi näin laaja valikoima, niin ai että. Ihanaa. Tää on parasta pinkin osasta täältä. Ja tän mä keksin vasta viimeksi kun oltiin, että täällä edes on tämmönen. Niin mä käyn katsoa jos mä teen löytyjä tälläkin kertaa. VS oli floppi, mutta tätä vartenhan tänne Ruotsiin on tultu. Mulla on muutamia meikkejä loppu, niin täältä niitä saa. Tuo on ihan paras tää Milk Makeupin Matte Bronzer. Ihan sairaan hyvä. Ja mun on pakko saada lisää tätä Fenty Beautyn puuteria, mitä mä näytin mun viime Tukholman vlogissa. Tää on yksinkertaisesti paras irtopuuteri, mitä mä oon ikinä elämässäni testannut. Ihanaa! Koko so far mä en ostanut muuta kuin tuolta Sephorasta, mutta mä mietin tätä Kylien luomiväripalettia nyt niin paljon ja mä en saa sitä pois mun mielestä, niin mä käyn tossa. Tää on itseasiassa eri kiks, mut jos se meni just käymään tossa Jack and Jones, joka oli tässä vieressä, niin mä ostan tän tässä samalla.
Ok, oli vähän floppi taas kerran, mutta koska sitä palettia ei myyty tuossa toisessa hoitamassa, ei hoitamassa kuin Kiksissä, niin en löytänyt sitä, mutta löysin yhden toisen jutun mun lemppari setting sprayin, mutta kookos tuoksussa, niin tämähän oli pakko saada. Tänään arkettiin! Täältä mä astin viimeksi maailman hienoimman pipon. Oh my god, täälläkin on kaikki joulujutut. Hienoja! Varovasti. En tiedä miltä tuoksuu, mutta hyvältä. On aika pistänyt ehkä. No ei oo kaikki niin tasavoja. Otetaan se ikinä pois. Ei ikinä. Se on vähän ehkä. Mennään syömään Max Burgeriin. Tulataanko samasta? Oikeastaan näyttää niin hyviltä. No varmaan joku vihreän tää. Jep. Tiedänkö mitä se on? Oltiin täällä Maxissa syömässä silloin viime vuonna kanssa ja tää oli kyllä niin hittimästä, että oli pakko tulla nyt tänne ja jätetään noin hienot ravintolat jollekin toiselle kerralle, mutta nyt ihan järkkönälkä, aivan siis järkkönälkä, kova nälkä, niin nyt ollaan syvyä ja levätään hetki. Ja tää on aina vähän tämmönen kokemus, että täällä pitää ottaa vähän kaikkea. Ja tää dippi oli vissiin joku tosi hyvä, green garlic, näyttää hyvältä. Mulla on taas tämmönen hyvä. Ei oo kauhean hyvää. Ja tässä nyt pohditaan, että kotiutetaanko me hänet. Hän on hirveän ihana. Me aikuiset ei jaksittu krebaa. Haettiin tax-freeistä. Niin, vielä. Niin, haettiin tax-freeistä herkkuja ja katon tempparit. Tuolta iPadilta. Tarvii lukulasit. Mä sanon zoomin pois, niin tästä näkee oikeesti, että kuinka kaukana se on. En kuulemma saanut vlogille kertoa tätä, mutta me ollaan nähty tää jakso, niin Olo. Flopiksi meni tääkin, niin ruutupussa auki ja yrittää uudestaan. Ei tämmöstä. Anteeks! Onks pettymys? Mitä? Kylmää kinkkuja ja tomaatteja. Okei, tää näyttää oikeesti aika pahalta. Juoksuks meni, mutta heittiin. Oikeesti mä en rehellisesti tiedä, mihin tää päivä on mennyt. Ihan sairaan sotkunen tausta, herranjumala. Ei oo yhtään parempi. Missä olisi hyvä tausta? Kellohan on tosissaan 6 illalla ja me ei ole tehty yhtään mitään tänään. Käytiin ruokakaupassa päivällä ja ollaan vaan oltu. Jotenkin aivan poikki. En tiedä edes minkä takia, mutta vähän ehkä toi nukkuminen oli heikon puolesta tuolla laivassa, niin onkin kieltä mä vähän väsynyt. Mä halusin jatkaa tätä vlogia vielä sen verran, että mä esittelen teille nyt vähän ostoksia. Tää on nyt ihan hirveä päivällä, mutta mä en rehellisesti jaksa tehdä asialle mitään. Mulla on tässä ostoskasseja. Näin. Ja mä en oo ihan sata varma, onko tässä kaikki, mutta voitais aloittaa vaikka tästä Sephoran pussukasta. Ensimmäisenä tää Fenty Beautyn irtopuuteri. Testasin tätä viime vuonna ekan kerran, kun käytiin tuolla Tukholmassa ja tää on paras irtopuuteri, mitä mä oon ikinä testannut. Ja mulla on tää tosissaan sävyssä Butter, niin nyt ostin ihan tän täyskokoisen. Sephorasta myös ostin tämmöset eye maskit, koska mä itse rakastan tällaisia, kun nää pitää vaikka jääkaappi kylmänä, niin nää on best. Mä halusin myös hirveästi tän Fenty Beautyn, mikäs tää nyt on? Huulikiilto sävyssä Sweet Mouth.
Joo. Ne oli Sephorasta. Ei sen enempää. Kiksistä ostin tän Kylie Cosmeticsin Bronze Paletin. On halunnut tätä ihan sairaan pitkään ja sen nyt olikin tosi hyvät alet. Niin ajattelin nyt, että kerran kun täällä ollaan, niin ostetaan toi. Ja myös Kiksistä ostin tän Morphin setting sprayn tässä kookostuoksussa. Tää on mun ihan lemppari tää Morphin setting spray. Ja tää oikeesti niinku toimii ja pitää meikin paikallaan. Oikeastaan viimeinen kosmetiikkatuote, jota mä oon oikeesti nyt niinku vältellyt. Tän tuotteen ostamista mä oon nyt vältellyt tässä varmaan puoli vuotta, kun tää on loppunut multa, mutta nyt tää mun ihan lemppari hajuvesi, tää YSL Libre. Tää on vaan paras hajuvesi. Ja tästä oli ihan sairaan hyvä ale laivalla. Tää oli totta kai vielä kallis sen alenkin jälkeen, mutta mä olin miettinyt tätä niin pitkään ja mä tiesin, että mä en tuu saamaan tota mistään halvemmalla kuin mitä se niinku oli siellä. Joten vähän teki pahaa, mutta se on nyt ostettu ja mä oon siitä loppujen lopuksi todella iloinen. H&M Homesta ostin tällaisen joulukynttilän. Mä olin haistanut tätä itse asiassa Suomessa, mutta mä halusin saada Jassen hyväksynnän vielä tälle, että onks tää hänen mielestään hyvän tuoksunen. Tämmönen kuin Winter's Eve. Ja tää tuoksuu siis aivan sairaan hyvältä. Jos te haistaisitte tän kameran läpi, niin oikeesti tää on täydellinen. Sitten viimeisenä kauppa, minne mä olin kaikista eniten innoissani. Olin innoissani, että pääsin sinne kauppaan. Lagerhaus. Ostettiin, tää on vähän random. Ostettiin tällaisia kaakao. Mitä nää on? Tämmösiä suklaa. Tikkariasioita. Josta voi niinku tehdä kaakaota. Täällä on pari kynttilää. Mä laitan näistä klipin vaikka tähän, niin näette paremmin, mutta mä en nyt jaksa avata näitä. Sitten mä ostin näille kynttilöille myös tällaiset pidikkeet. Mä rakastan näitä, nää on jotenkin ihan sairaan kauniit. Tällaiset ihan kultaiset vaan. Tykkään ihan sairaan paljon. Sitten kanelin tuoksusta käsisaippua. Meillä oli saippua lopussa ja tää tuoksui ihan sairaan hyvältä, niin oli pakko saada vähän jouluteemaa vielä. Tarkoitushan oli siis lähteä katsomaan kaikkia joulujuttuja. Ja mulla on jotenkin nyt semmonen, että mä haluan kaikki joulujutut jo nyt kaikki niin kuin esille. Meillä ei siis viime vuonna ihan hirveästi ollut mitään joulujuttuja ollenkaan, koska oltiin just muutettu. Niin ei jotenkin yhtään koristeltu kotia mitenkään. Mut nyt mä oon ostanut hirveästi jo kaikkia joulukoristeita. Ja mä en kestä. Tää oli mun mielestä ihan sairaan kaunis. Niin, Jasse osti tän meille. Tää on ihan sairaan sepä. Tää ei itse asiassa ollut Lagerhausista, toi oli... Mikähän sen kaupan nimi on? No mut anyway, ostettiin se sieltä. Ja sieltä itse asiassa... Tää oli maailman ihanin juttu, siis me molemmat kiinnyttiin häneen heti. Ja hän oli pakko kotiuttaa meille. Mä en kestä. Hän on maailman söpöin. Hän pääsee heti esille. Viimeisimpänä kaksi juttua, mitä mä oikeasti tarttin. Ihan perus kivipuuteri, Maybellinen tää Fit Me. Sekä sitten mun shaverille, jonka mä oon saanut joskus aikoi sitten, semmonen kuin Estrid. Siihen voi ostaa tällaisia vaihtoteriä ja niitä ei Suomesta voi ostaa mistään niinku kivijalkamyymälästä, niitä pitää tilaa netistä. Ja mä en oo ikinä saanut aikaiseksi, niin mä oon vaan ostanut semmosia huonoja shavereita ja nää on siis rehellisesti parhaita, mitä on. Ja H&M:ssä myytiin näitä refill-teriä. Ihan sairaan kätevää, niin ei tarvii ostaa niin kuin ihan kokonaan uutta shaveria. Niin voi valittaa. Tai vaihtaa niin kuin terän aina. Mutta semmonen haul tällä kertaa. Sitten totta kai ostettiin jotain herkkuja. Mutta mä en nyt oikein jaksa alkaa niitä esittelee sen enempää. Vitsi, mä oon ihan sairaan iloinen kaikista ostoksista. Ihan tällaisia pieniä joulujuttuja, niin nää tekee kyllä maailman onnellisimmaksi. Mutta hei, tää video alkaisi olla nytten tässä. Kiitos ihan super paljon teiksi, että katsoitte videon tänne asti. Oli jotenkin ihana kuvata tää reissu myös teille tänne YouTubeen. Kiitos kun katsoit ja me nähdään sitten ensi viikolla mun seuraavan videon parissa. Moi moi!